Mies Defenderi ja Ruotsin Lappi. Pikitie on jäänyt taaksepäin ja nyt mennään soratietä pitkin kohti Lohijokea. Viime viikon pyörin täällä näin Samo huudeili ja sain kauden ensimmäisen kala, 91-senttinen nätti kirkas visu. Se jäi reissun ainoaksi kalakontaktiksi. Mut mennään samoille mestoille pyörimään ja kattoo, saataisiinko me jotain siimon päähän. Jännä nähdä miten miehen käy. Oli kyllä aika raffisetti. Kävin pari laskua heitin tosta noin. Vaikka jonkun verran jo ötököihin tottunut, mutta ei. Nyt oli kyllä vähän polttia siinä liikaa. Meni niinku feissi täynnä. Hirveä vissi vielä päällä ja sit niitä on niinku pyörii joka paikassa. Seköhän tää nyt riittää tältä iltaa. Ja tosta noin vähän pienen iltapalan tehdä ja sitten tosiaan kömpii ton Defenderin lavalle. Viime reissu tuli tuolla lavalla nukuttua ja yllättävän hyvät unet siellä sai. Siinä nyt taas pari yötä tulee nukuttua. Toivottavasti karhut ei miestä vie. On aamupala syötä ja heittää seuraavaksi tosta noin kalurit päälle ja hipsii tohon jokirantaa ja menen totta eilistä paikkaa kalastaa. Katsoo, että onko siinä kalakontaktia vai ei ja kuinka paljon niitä eilisiä polttiaisia on. Toivottavasti ne on hävinnyt. Ne on vähän inhottavaa eilen illalla niitten kanssa kalastaa, mutta jos ei siitä tule kalakontaktia, niin sitten ajan hipsii kyllä vähän hyppään Defen rattiin ja lähden vähän ajelemaan jokea ympäri kattoo, olisiko tuolla alapuolisemmin puoleen mitään kaloja. Se oli sellainen. Ei lohta, pari harria tuli, ei mitään enempää. Jatketaan matkaa alaspäin ja lähdetään etsiä, jos sieltä löytyisi kalaa.
Tää oli vähän nyt no-go tää spotti. Mut ei annetta se haeta. Toppi. Eiköhän siihen on hyvä lopettaa. Perkele. Se oli sellainen päivä. 4 paikkaa kävi heittää ja ei kyllä ole niinku, ei ole joessa elämää. Juttelin tuossa noin yhden paikallisen kalastajan kanssa, niin sen kanssa vähän niinku voivotteli sitä, että aika vähän näyttäisi olevan kalaa joessa. Mä spekuloin sitä, että vesi on ollut ennätysalhaa koko kauden ja toi vesi on aika lämmin vieläkin, että sit kalaa ei vaan yksinkertaisesti tässäkään joessa ole noussut. Mutta ei näille maha mitään. Viimeinen paikka, minkä kävin heittää, se oli kyllä ihan makeen näköinen. Näytti ihan potentiaaliselta paikalta, mutta kahden niin kuin kosken välinen alue. Ihan hieno mesta. Ja pari kertaa lähti siimat käsistä ja pari kalaa sain sinne siimon päähän, mutta karu totuus sitten paljastui pienen väsyttelyn jälkeen, että ihan ei oltu kohdekalassa, että jeddahan sieltä tuli. Oikein rankka laji, ei voi muuta sanoa. Sellainen vissy päällä tetsasi tuolla noin aika pitkän matkan tuolta joelta takas tähän autolle. Ja pikku vesisade siihen päälle. Nyt on kalastus kyllä niin niikkeellä, että vetää pillipussiin. Tää on kuulla ajaa tosta noin niin Suomen puolelle. Ja tää reissu jää nyt vähän piippuun, mutta jos vielä aikaa menen, ehkä vielä taskuussa yhden reissun tulla heittää tänne näin. Toivottavasti silloin olisi parempi onni kalojen suhteen. Ei muuta kuin ensi kertaa.